tervetuloa kauden ensimmäiselle melontavideolle. Ja ollaan Mustiojoella, niin kuin taidettiin olla tasan vuosi sitten viime kauden ensimmäisellä melontavideolla. Ja nyt elellään helmikuun kohta loppupuolta. Ja tähän aikaan yleensäkin on meikäläinen kauden aloittanut. Ja nyt ollaan tosiaan lähes keväisissä olosuhteissa täällä. Aurinko paistaa ja lämpötila on siinä nollan tuntumassa. Ehkä -1. Mut kuitenkin niin hieno päivä aloittaa melontakausi. Olemme itse asiassa käynyt vähän ilman kameraa tuolla meloskelemassa muutenkin. Ja siitä piti myös sanoa, että tässä on tullut vähän tämmöistä taukoa nyt pari kuukautta videoiden tekemiseen. Vähän niin kuin vahingossakin, että mä en ole suunnitellut. En ollut alun perin suunnitellut mitään taukoa, mutta se vaan lipsahti. Tässä on talven aikana sitten tehty vähän muita juttuja. Perheen kanssa viettänyt aika paljon aikaa ja en ole unohtanut retkeilyä, että olen kyllä käynyt lumikenkäilemässä esimerkiksi Sipon korvessa ja tollaista, mutta ei ole vaan huvittanut tehdä videoita, mutta nyt on kyllä uusi vaihde silmässä, kun tämä melontakausi tästä pääsee kunnolla käyntiin ja on hankittu uutta kameraakin ja tällä, että nyt on kovat panostukset tälle vuodelle, paljon suunnitelmiakin, mutta joo, tervetuloa messiin, älkää välittäkö autojen äänistä, ollaan Peltokosken voimalaitoksen äärellä tässä ja mä näytän vähän tätä mun pukua ja sitten sen jälkeen lähdetään melomaan. Siinähän kävi nyt sitten sillä tavalla, että kun mä esittelen tätä mun melontapukua siellä Mustiojoella, niin ei kuulunut oikein niistä äänistä yhtään mitään, mä tyrin niiden kanssa ihan kunnolla. Eli otetaan uusiksi nyt tässä kotona. Eli lyhyesti Palm Bora, mitä mä oon siitä mieltä ja miksi mä oon siihen päätynyt. Ja tähän on yksiosainen puku, eli takki ja housut on samaa puuta, mutta tässä on tupla vyötärö, mistä kerron pikkasen myöhemmin kohta, kun mä puetan päälle. Ja sitten myöskin sukat on integroitu, eli ne on osa tätä pukua. Eli tämä on täysin niin vedenpitävä, että ei tarvita mitään neopreenisukkia tai muita. Että mutta näistä semmoinen varoituksen sananen, että mun kokemusten mukaan tämä on se osa puvusta, joka kaikista niin herkimmin rikkoutuu. Eli ei kannata tepastella missään hiekalla. Sitten maastossa, kun tämä puetaan päälle, niin olisi hyvä olla joku makuualusta tai joku. Lähdetään pukea puku päälle, niin samalla näytän muutaman jutun. Ja ihan ensimmäinen itse asiassa on vetoketju. Tässä puvussa se on tässä puun niskaosassa ja mä tykkään siitä sen takia, että se on pois tieltä tuosta, kun melotaan tässä. Kädet menee tässä etupuolella, niin se on täysin huomaamaton silloin, kun melotaan. Tässä on oikeastaan ideana se, että vaikka tämä on koko puku, tässä on vähän niin kuin housut jo erikseen, eli täällä on housuilla on oma vyötärönsä, mikä on siitä kiva, että jos joutuu valitsemaan koko suuremman puvun, niin kuin esimerkiksi minä, niin nämä housut saa tästä ensin tavallaan erikseen jalkaan ja tämän vyötärön voi nostaa vaikka kainaloihin saakka ja sitten passata sitten se tavallaan takkiosa siihen erikseen ja se on kyllä mun mielestä tosi hyvä. Eli käytännössä housut vedetään jalkaan ja sitten puku yläosa perässä. Korut ja kellot kannattaa aina ottaa tai pitää ottaa aina pois tietenkin. Semmoinen pieni miinus tuosta vetoketjusta, koska se on tuolla niskassa, niin se ei ole ehkä niin helppo yksinkertainen laittaa kiinni tai avata, kun se menisi tässä edessä. Mutta mä oon laittanut siihen, ainakin tässä alkuvaiheessa, tällaisen narunpätkän, eli mä löydän sen sitten helpommin tuolta niskasta. Ja se tulee tuolta kyllä nätisti. Hihat on lateksia ja sitten kaulamansetti on neopreeni. Näissä ero on oikeastaan se, että nämä lateksiset on huomattavasti tiiviimmät, eli nämä pitää vettä silleen 100%, kun taas sitten tämä neopreeni kaulamansetti on huomattavasti mukavampi, mutta sitten saattaa joissain tilanteissa sitten päästä ihan pikkasen vettä tuonne puun sisälle. Eli käytännössä itse, kun meillä on pitkiä matkoja, en mitenkään harrasta sellaista niin kuin ihan suoranaista koskimelontaa, niin mä oon todennut, että tämä neopreenimansetti on mulle ihan hyvä, että tämä on mukavampi ja sitten toisaalta kyllä se sitten pitää sen veden ulkopuolella. Tässä on myös tässä puussa niin tämmöiset
lämmittelytaskut, eli täällä on tämmöinen mukava fliisivuori täällä sisällä, että jos haluaa lämmitellä. Ja sitten myöskin huppu oli semmoinen asia, minkä mä halusin ehdottomasti mun puku, eli käytännössä huppu päässä, kun meloo kaatosateessa vaikka tämän kanssa, niin täällä hupun sisällä sulla on ihan oma tämmöinen niin mikroilmasto täällä. Ja sitten yksi ihan silleen mun mielestä oleellinen asia, kun mietit melontapukua, on tää niin sanottu relief zipperi tässä näin. Eli käytännössä vetoketju, vedenpitävä vetoketju. Naisilla se sijaitsee naisten mallissa. Tästä puvusta löytyy myös naisten malli. Lähtee vetoketju tuosta lonkakohalta ja kiertää tuolta takaa tänne toiselle puolelle. Niin on aika paljon helpompi käydä sitä vessassa, kun ei tarvitse riisua ihan koko pukuun. Ja jos sulla jäi jotain kysyttävää tästä Palmin Bora melontapuvusta, niin jätä ihmeessä kommenttiin, niin meikäläinen vastailee. Ja jos sen osaa vastata, niin etsin kyllä sulle vastauksen. Ja jos sulla melontapuvut kiinnostaa sen hankkiminen, niin käypä tsekkaamassa toi Beard Waterin valikoima joko siellä Sipoossa paikan päällä, siellä hyllyt notkuu, räkit notkuu erilaisia vaihtoehtoja, taikka sitten tosiaan heidän nettikaupastaan, niin mä laitan linkit tuonne videon kuvauskenttään, sieltä löydät lisätietoa tästä puvusta ja sitten myöskin muista Beard Waterin melontapuvuista. Mutta nyt takaisin sinne videolle Mustionjoelle. Ai jää, kun tuntuu hyvältä. On odotettu taas niin pitkään. Talvimelonnasta sananen. En suosittele varsinaisesti niin kuin lähtökohtaisesti kenellekään, varsinkaan aloittelijalle. Et kun mä puhun nyt näistä melontapuvuista, niin mä niin kuin tarkoitan tavallaan muidenkin kylmien vuodenaikojen melontaa, eli puhutaan keväästä ja syksystä. Eli sillä pystyy sillä melontapuvulla pidentämään melonta kautta ihan huomattavastikin alku- ja loppupäästä, kun kylmä vesi ei ole sitten sellainen turvallisuusriski, kun pukua käyttää, mutta kuitenkin itse jonkun verran talvisin melon jopa yksin, en suosittele. Melontakaveri on tosi tärkeä asia ja sitten ihan niin varustepuolelta, niin ihan vaan lyhyesti kerron mitä mulla on. Et mulla on iso säkki mukana, onko toi nyt 80 litraa, toi, ja se on täynnä tavaraa. Siellä on pikkuinen pussi, missä on klapeja, pikkuklapeja ja sytykkeitä ja pieni tilkka bensaa. Et jos oikeasti olisi sellainen tilanne, että tarvitsisi sytyttää hätänuotio. Mutta sitten toisaalta mun puku kuitenkin suojelee mua siltä, että tuskin nyt pääsee silleen vaatteet kastumaan. Ja ollaan kuitenkin silleen ihmisten ilmoilla ja kapeahkolla joella, niin en koe turvallisuusriskiä niin korkea kuin ehkä jossain muualla. Mutta kuitenkin naskalit on yksi asia tosi tärkeä, että jos dumppaat täällä vedessä ja sitten joudut jääkannen päälle kiipeämään. Täällä nyt on itse asiassa rannat aika sulat, ettei ole sille tarvetta. Vaihtovaatteet vedenpitävässä pussissa, koko vaatekerta. Sitten myöskin mulla on semmoinen todella paksu untuva takki. North Facein sellainen, millä pärjää ihan kunnon pakkasessakin. Sitten on sanonko mä naskalit, taisin sanoa, kuumaa juotavaa. Mulla on termarissa aina tykkään pitää glögiä. Normaalit tietenkin melontavarusteet kunnossa, mutta pääpiirteissä ja tossa oli ehkä sellaiset talvimelonta. Hanskoina mulla on tällaiset Level 6in tumput, missä on neopreenitumput, mitkä on saumattan tolle ja hitsattu, että näistä ei pääse vesi sisään ollenkaan. Nämä on tosi lämpimät tällaiset tumppumalliset, kun sormet lämmittää. Kyllä aina menee kauden alussa muutama kerta, että saa tekniikan kuntoon. Aina tuntuu vähän kauden ekat reissut vähän siltä, että ei olisi niinku koskaan melonutkaan.
Syödään tällainen pussi. Tässä on punajuurta ja feta niin keitto. Sellaisia uutisia tästä Tactical Foodpackista, että tietääkseni minun alekoodi toimii. Kanootti 10. Laitan tiedot tuonne kuvauskenttään. Jos haluat näistä tilata näitä. Niin mut ne on jollain lailla keskeyttänyt tämän tämmöisen niinku affiliate-markkinointihomme, että niistä ei oikein kuulunut mitään ja tälle, että mä en tiedä miten tän yhteistyön kanssa tässä käy pitkässä juoksussa, mutta jos kiinnostaa retkiruoka, niin mä oon saanut tiedon, että se mun alekoodi toimii, mutta mä en tiedä yhtään, että saaks mä näistä jotain rahaa enää, mutta tilatkaa te, jos teitä huvittaa Sä tarvitte retkiruokia, niin mitäs siinä? Helppohan näissä on se, että termarista kuumaa vettä vaan. Odotellaan muutama minuutti. Sitten meillä on ihan hyvä ruoka tässä. Varmaan näyttää aika hyvältä tää punajurke, että tässä keltaisen melontapuvun päällä. Koitan varoa sitä. Tää on kyllä tosi hyvä, mutta tässä on tosi vähän kaloreita. Mikä ei ole välttämättä mun tapauksessa huono asia, mutta se, että rankoille retkille, niin kaipaisin enemmän kaloreita. Kengät täytyy aina tyhjentää ennen kuin pääsee. Jos ei halua, että kanootti on täynnä vettä, niin mulla on nämä melontakengät siinä hyvät, että näissä on etupuolella sellainen tyhjennysreikä. Eli laittaa kengänkärjen maata kohti, niin se valuu tyhjäksi muutamissa sekunneissa. Ei tuu tänne kanoottiin niin hirveästi vettä. Sellainen fiilis, että vesi on kyllä tosi matalaa tällä hetkellä. Mä ajattelin ensi kesänä tai siis nyt kevään tullen, niin enemmän silleen niinku treenaillakin melontaa. Mä ajattelin, että myös Vantaan jokeen meen vähän melomaa edes takaisin. Ihan silleen kuntoilu mielessä ja tekniikka mielessä. Sitten kun on pidemmät reissut ensi kesänä, niin suoriutuu niistä sitten kevyemmin. Se ei ole mikään salaisuus. Mä oon Instagramissa siitä jotain höpissu. Laittakaa se Instakin tilaukseen, jos ette vielä sitä seuraa. Mutta
ihan varma vastaus tulee tässä ensi kuun aikana, mutta mä oon suunnitellut tän vanha kunnon Martin Trahan, niin lähdetään sen kanssa. Meillä on 4 viikkoa varattu aikaa, lähdetään Lappiin melomaan ja melotaan satoja kilometrejä. Mä en vie ihan koko reittiä paljasta, mutta mä sen verran paljastan, että me melotaan Inarijärvellä. Oikeastaan niin paljon kuin siellä nyt pystyy melomaankaan, mutta sitten kuitenkin melotaan myös toisen valtakunnan puolelle ja tehdään sellainen pitkä reissu, missä on jokea ja järveä ja erämaata ja kanootin kantamista ja kaikenlaisia olosuhteita. Siitä tulee rankka reissu. Niin siellä on syytä olla kondiksessa, kun sinne lähdetään. Mutta en mä epäile. Mä oon ihan hyvässä kunnossa, ei siinä mitään. Mulla käy vähän joka kerta tälleen. Et mä aina mulla on haaveena se Kanada. Mutta Suomi on niin hieno maa meloa, että mulla on aina keväällä sellainen. Että nyt vielä melotaan tää kesä Suomessa ja katsotaan sitä Kanadaa sitten vaikka seuraavana kesänä tai tälleen. Vaikka se on mun niinku haaven numero 1, se Kanada, niin mä en jostain syystä vaan pidä sen asian kanssa silleen kiirettä, että tässä Suomessakin on niin paljon vielä tehtävää positiivisella tavalla, että ei ole kiire mihinkään. Olispa kiva vetää joskus siellä Kanadassa, sit kun sinne menee, niin vaikka Yukonjoki tai joku, että olisi ihan kunnolla aikaa. Mulla on tuttuja nyt, kenet mä saan siihen se ei välttämättä ole niin mahdoton juttu järjestää, koska mä tiedän ihmisiä, jotka sen on melonut ja mä tiedän, että mä saan apua tavallaan kanootin hankintaan. Siinähän on sellainen juttu, että se kanootti käytännössä sitä ei saa vesitasoon sieltä päätepisteestä. Mä en nyt muista sitä päätepistettä, mutta Yukonjoen kuitenkin, mihin se laskee sitten tuonne mereen, niin se käytännössä kanootti pitää myydä siellä pois metsästäjille. Ja mä oon saanut niinku ihan tarkkaa tietoa siitäkin, että millainen kanootti se kannattaa olla. Että A, se on niinku sopiva sinne joelle ja B, millaiset menee siellä kaupaksi ja kaikkea tällä. Se on pitkä seikkailu ja monimutkainen operaatio. Se voisi olla joskus sellainen juttu, että meikäläinenkin 50 lähentelee tässä, että olisiko se sitten joku ton tyyppinen, pitää olla kyllä 50-vuotis taiteilijajuhlaa tätä. Voisi juhlistaa tommosella kunnon reissuun. Eiköhän paketoida tää video tällä kertaa. Mut nyt on hiljaiselo päättynyt, alkaa video tippuu. Taas jälleen kerran. Katsotaan mitä kevät tuo tullessaan. Mutta mä luulen, että mä voisin tehdä tässä ennen kuin pääsee semmoisten pitkien matkojen reissujen makuun, niin hirveästi kysellään aina kaikesta, että mitä mulla on mukana melontaretkillä ja kaikkea. Ne on asiat on niin moneen kertaan muuttunut ja niitä on hiottu ja aika paljon optimoinut tätä mun melontaretki setupia. Muun muassa laukkujenkin osalta ja muutenkin. Että ehkä se voisi teitä kiinnostaa joitain. Että mitä mulla on mukana oikeesti. Niin kuin videokalustoa ja sitten myöskin retkivermeitä. Laittakaa vaikka kommenttiin, että kiinnostaisiko nyt tässä kevään aikana ton tyyppinen sisältö. Ja sitten Basecampi on yksi juttu, mutta siinä Basecampissa on nyt ollut sellainen homma, että siinä on työmaa, rakennustyömaa aika vieressä ja siinä on ollut meteliä ja sitten myöskin vähän sellaista häiriötekijää, niin mä en ole siinä kauheasti muutenkaan nyt istuskellut, mutta ehkä jossain vaiheessa Basecampia ja sitten tälleen, mutta joo, tämmöisillä suunnitelmilla ja fiiliksillä tästä eteenpäin nyt alkaa
Selvästi aurinko lämmittää tässä. Veri vetää vesille. Laita tuota yläpeukkuun ja kanavatilauksen, jos et ole tätä kanavaa toistaiseksi vielä tilannut, koska tota, nyt saadaan, tai tarvitaan algoritmin boostia tälle kanavalle. On ollut sen verran hiljasta, että tota, ei ole kanavalla paljon tapahtunut. Ja vinkkaa sun kavereille, jotka mahdollisesti olisi kiinnostunut tämän tyyppisestä sisällöstä, että laita videoita, tota, linkkejä jakoon, niin saadaan vähän säpinää tälle kanavalle ja meikäläiselle, kun tota, uutta intoa tehdä lisää sisältöä tolleen. Se on aina kaikista tärkein asia tavallaan se, että te olette siellä te katsojat, koska ei tässä olisi muuten mitään järkeä tota, näitä latailla sinne YouTubeen, koska kyllä nämä on katsottavaksi tarkoitettuja tolleen. Että näihin kuviin, näihin tunnelmiin, niin tota, Mustionjoki paimenee tältä illalta ja nähdään seuraavassa videossa. Moikka!